Juotko sä vissu? Otatko? Otaks? Nosta vähän ylämästä. No niin, hei nyt riittää. Antaa hänen itsestä ottaa. Ei tuu huonoa. Otaks sä taas vissu? Vissu! Eikö sä matso vissun ystävää? Väkevää. Vissu! Ja lisää. Ja lisää. Ihan kato, onko se tustu? Ei, kun se pulahtaa pois, kato, kun on niin väkevää. Matso, tässä on vielä. Ei oo, kato, täällä mukissa mitään. Se on tyhjäksi juotu. Otetaan pois se sieltä pullosta. Oi voi. Tuommoista täytyy juoda sitten. On helpompi mukista kuin tosta. Siinä on kato se oranssi pää. Tosta sitten. No niin. Ihan se märkä. puhaltaa jo kaikki pois. Niin silloin. Ihan limkuava. Otetaan paita pois. No niin. Kato, ei tossa mitään järkeä tossa juomassa.